3, 2, 1. Aja, 300. Oikein 90, tolppa sisällä, älä, soralle, jo. Vasen nopee, pitkä, kirraa, älä, 3. Oikein K3. Oikein eri, pitkä, kirraa, 140. Vasen helppo, tosi pitkä, 5. Jarru, pomppu ja oikein nopee, jatkuu, hyppy, keskeltä, 8. Lyhyt, oikein M3. Vasen nopee, pitkä, oikein kirraa, 96. Varo. Vasen 90, älä, ahdas, 4. Oikein 90, älä, 100. Lyhyt, oikein K, leikkaa, jatkuu, hyppy, 100. Terävä, oikein K, älä, 4, reikä, vasen plus, kirraa, puoli pitkä, 7. Vasen K, pitkä, kirraa, nypylle, 100. Oikein nopee, leikkaa, älä lopussa, 5, jarru, vasen nopee, jatkuu, vasen M4. Pomppu, oikein M6. Oikein nopea, pitkä, oikein kirraa, 2 osaa, 4. Vasen 90, puoli pitkä, aukee, 100. Oikein eri, kirraa, yli pienen, 6. Vasen plus, sumppu, idä, 3. Oikein K, pitkä, yli 8. Huomio, hyppy sido, vastapalloon, 140. Nyppy, 3. Vasen K, pitkä, yli, kirraa vähän, 3. Lyhyt, oikein K, älä, yli, hyppää vähän, 120. Oikein K, kirraa, puoli pitkä, jatkuu, huomio, reikä, 3. Vasen nopea, kirraa, oja ulkona, 140. Huomio, nyppy ja oikein plus, pitkä, kirraa, lopussa, reikä ja vasen 90, älä, 4. Pikkuhyppy, 180. Vasen 90, älä, jatkuu, vasen nopea, sumppu. Ja, oikein helppo, 8. Vasen loiva, jarru, 3. Oikein nopea, pitkä, oikein kirraa, jatkuu, oikein K. Yli, 7. Vasen nopea, kirraa, puoli pitkä, puu ulkona, 3. Oikein K, yli, älä, 3. Vasen K, iso sumppu ja oikein eri, tosi pitkä, kirraa, 8. Vasen K, älä alussa, 7. Vasen plus, älä, kirraa lopussa, 8. Oikein K, pitkä, kirraa, 100. Lyhyt oikein M, yli, pikkusumppu, 7. Oikein plus, älä, sumppu, 200. Vasen plus, älä, kivi sisällä, puoli pitkä, 3. Oikein K, pitkä, kirraa nopee, lopussa yli, 7. Oikein eri, sumppu, pidä ja vasen eri, pitkä, kirraa lopussa, nopee, 100. Lyhyt, oikein eri, paali sisällä, 3. Pikkunyppy, heti, pomppu, 4. Oikein nopea, pikkusumppu, 5. Oikein helppo, huomio, 8. Vasen plus, älä, alas, 100. Oikein eri, kirraa vähän, hyppy, 100. Vasen nopea, 7. Huomio. Oikein 90, reikä, ulkona, 7. Vasen nopea, älä, 5. Vasen hidas, älä, asfaltille, 7. Oikein 90, älä, soralle, 180. Oikein helppo, jatkuu, oikein K, pitkä, kirraa, 3 paalia, älä, sumppu, 3, lyhyt, vasen K, 100. Loiva alku, lopussa. Oikein nopea, älä, kirraa sumppuun, kivi sisällä, 8. Vasen 90, leikkaa, 5. Oikein plus, pitkä, älä, huomio, 6. Vasen 90, ahdas, 5. Lyhyt, vasen K, yli pienen, 100.
hyppy keskeltä 250. Vasen nopee, pidä ja oikein 90, kirraa, puoli pitkä 4. Vasen eri, kirraa. Lopussa yli 5, oikein M ja vasen nopee, pitkä aukein kirraa 5. Oikein nopee 4. Hyppy sido 4. Vasen nopee, älä 3. Oikein nopee, älä 3 paalia 6. Varo, vasen nopee, kirraa aukee, puoli pitkä reikä 8. Oikein helppo 5, oikein nopea, älä paali sisällä 4, oikein plus, älä sumppu, paalit 5. Vasen nopea, älä puoli pitkä alussa, pomppu 3. Oikein nopea 140. Nyppy ja vasen eri, sumppu 5. Lyhyt oikein nopee, älä sumppu 5, lyhyt oikein M, älä 4. Pikkunyppy 4. Vasen helppo, pitkä, kirra lopussa, K, iso sumppu ja oikein eri 8, huomio. Oikein 90, pidä. Heti, vasen 90, älä 6. Oikein tois miinus, älä kivi sisällä 5, hyppy 7. Lyhyt, oikein helppo, jarru, huomio, oikein nopea, sumppu ja vasen eri 6. Nyppy 4, vasen helppo, maaliin. Maali.